Leekkemolle, joka on siinä Mikael Forstenin edessä, on jo yli 50, liki 60 kaveri, eli aikamoinen ikähajonta kaiken kaikkiaan siis täältä löytyy, ja siinä on taistelu täydessä vauhdissa. Uwe Altsen siellä hakee paikkaa. Ja siinä Oliver Maximin pystyy kuitenkin pitämään pintansa, mutta nyt on rajua vääntöä, kyllä on todella rajua. Nicola Armindo on siellä siinä joukossa, ja sitten on savua ilmassa tällä hetkellä vähän enemmän kuin happea. Ja ihan ei pysty kyllä sanomaan, kuka siitä porukasta lähti. Samalla kun Mark Basseng hakee siinä Uwe Altsenista ohitusta. Basseng menee sinne sisälle, Altsen valuu leveäksi ja Basseng kuittaa siitä. Ja tässä puhutaan nyt sijasta 10-9. Aikalla on nyt Damien Faulkner, Alessandro Zampedri sitten seuraavana. Ja tässä on huimaa tilannetta koko ajan. Ja se oli Oliver Maximin, joka siellä pyörähti. Maximin kisa jää siihen. Ja ihan vähän harmittaakin.